Ja näin tullaan tuonne neulan silmään ensimmäistä kertaa. Ja Chadwick vetää pitkäksi. Kylmät renkaat ja nyt osu. On. Kyllä. Emma Kimiläisen kilpailu päättyy. Ja Megan Kilkeson kanadalainen on toinen siinä. Tärsky oli aika epämukava. Tuli aika yllättäen ja pyytämättä. Ja mä olin kerennyt tosiaan jo kääntää mutkaa neulan silmää ykkösellä. Olin menossa ja katoin, että jes, tästä pääsen heti muutamasta ohi. Ja sitten hän palautti sieltä vähän niin kuin märältä ja mun peilialueen ulkopuolelta niin kylkee sillä, että vauhtia oli siinä törmäyshetkellä vielä 110 hänellä lasissa. Että hänellä oli aika mustakaan pysähtyä siihen kyseiseen mutkaan. Ja se osui aika ikävästi sillä, että pää retkahti sitten vasemmalle ja sieltä sitten niskasta meni vähän asioita rikki. Ja sitä kautta joutui sitten jättää pari kisaa välistä ennen kuin sitten löydettiin sopivat hoitomuodot ja pääsin takaisin sitten kauden kolmanteen kilpailuun. Formula 5-Iirisin ensimmäinen ajokausi nähtiin kesällä 2019. Emma Kimiläinen lähti sarjaan mestaruusmielessä, mutta ensimmäisen kisan ensimmäisen kierroksen kolari muutti suunnitelmia pahanpäiväisesti. Minkälainen hetki se autossa on, kun tulee ihan äkkiarvaamatta tuommoinen kolahdus? No ja siis sehän on shokki. Tietenkin niin kuin semmoinen, että ensimmäisenä miettii, että ei, tämä on unta. Että onko tämä unta? Niin kuin, totta kai se, että okei, päähän sattuu ja, niin kuin, ja sitten tavallaan siinä niin kuin katsoo, että pystyykö täällä vielä ajaa tällä autolla jollain tavalla ja sitten näkee, että no ei, että renkaat on ihan killissä, että ei mitään mahdollisuutta. Ja sitten vaan äkkiä niin kuin ilmoittaa insinöörille, että nyt kävi näin. Ja sitten mä kysyin oikeastaan melkein heti, että onko, kun mä huomasin, että tämä mun kilpakaveri ei niin kuin liiku siellä autossa, että onko hänellä kaikki ok. Ja sitten sitä oikeastaan miettii jo heti seuraavalla sekunnilla, että miten tämä kausi vielä voitetaan tästä kaikesta huolimatta. No niin, nyt kävi näin, mutta ei mitään, että eteenpäin seuraavaa ajatella. Oh sorry, oh my god. Yeah, Megan just drove straight into me. It hurts a little bit. Siinä on monia ajatuksia mielessä. Yksi, mitä sun radioviesteistä tiimille tuli, niin sä itse pyysit heiltä niin kuin anteeksi, sanoit, että olen pahoilla. Niin mistä niin sellaiset ajatukset tulee tuollaisen tilanteen jälkeen mieleen? Totta kai siis se, että kun yhdessä tiiminä sitä tehdään, niin sitten se, että keskeyttää tavallaan, niin kuin, on se sitten mitä tahansa, niin se on aina ikävää, vaikkei se mun vika niin siinä kohtaa ollutkaan. Mutta sitähän ei oikeastaan niin kuski edes tiedä, että onko se sun vika vai ei, ennen kuin sitten sä näet sen tilanteen jostain muualta. Että sen takia useasti tunteet saattaa kuumentua vähän turhaakin, kun ei tiedä, että mistä syystä se oikeastaan johtui. Ja sitä tietenkin pahoittelee, että joutuu tekemään paljon töitä sen eteen, että se auto saadaan kuntoon. Niin. Se on ehkä semmoinen niin normaali reaktio, että asiat ei mene silleen, kun on suunniteltu ja tulee joku tommonen, niin kuin pettymys, niin sitä sitten automaattisesti pahoittelee. Siinä kohtaa mä ajattelin, että no, kuuden osakilpailun sarjaa, että nyt yksi keskeytys alla, että nyt pitää voittaa kaikki seuraavat, jotta mä voitan vielä tämän kauden, mutta sitten tuli vähän yllätyksen, että en päässytkään sit kahteen siitä seuraavaan osallistus ollenkaan. Että. Mitä oireita sulla oli, miten sä otit myöskin vastaan sen, että et pääse osallistumaan näihin kisoihin? No mä lensin sinne paikalle kyllä Solderin osakilpailuun ja olin niinku ihan menossa sinne kyllä. Vaikka oireita tietenkin oli, mutta mä ajattelin, että ei se nyt mitään, että kyllä se siitä. Kyllä se siitä sitten oikein, ja mä ajoin itse asiassa ne testitkin siinä, mutta sitten sen päivän jälkeen, kun paljon tuli jo oksenneltua ja muutenkin en todellakaan ollut tässä päivässä, kun katsoo niitä kuvia mun vaikka silmistä niin kuin silloin, kun asiat oli, miten oli versus se, että miten ne on normaalisti, niin kyllä se huomaa, että ei ole kyllä kaikki ihan kotona. Että oli ihan siinä mielessä hyvä veto heiltä, että he ei päästä mua sinne ajamaan, koska siis tilanne oli kuitenkin se, että et musta riippumattomasta syystä taas voi jotain sattua ja jos mulla on jonkunlainen niinku, oire tai tommonen niinku, tilanne päällä, jossa ei ole niinku, täysin vahvimmillaan, niin sit voi käydä niin, että ei tarvitse ajaa enää metriäkään koko elämänsä aikana, että jos sit tulee uusi tälli.
niin se oli ehkä sitten se syy, minkä takia sitten jätettiin välistä kokonaan. Ja joutui jättää sitten toisenkin, ettei ei ollut kunnossa vielä sitten Misanonkaan osakilpailuun. Sit mä jäin kyllä ihan kotiinkin, että mä en niinku edes lähtenyt lentää paikan päälle. Sitten saatiin niinku Saksan osakilpailuun sitten Norrisringille niinku hyvät hoitokeinot löydettiin ja pääsin sitten osallistumaan ja loppukausi menikin sitten tosi hyvin. Moottoriurheilussa pahat kolarit ja tällit ovat vuosien varrella vaikuttaneet kuskin jos toisenkin tekemiseen. Tasoja ajamisen varmuus ei ole aina entisellä tasolla, kun mieleen sekoittuu annos epävarmuutta. Kimiläisen paluu koitti 6. heinäkuuta. Parin kuukauden tauon jälkeen tuloksena 5. sija ja kisan nopein kierros. Seuraavassa kilpailussa tilille napsahti dominoivan suorituksen jälkeen voitto. Kauden viimeisessä kisassa nähtiin uljasta kilvanajoa, Kimiläiselle lopulta 2. sija. Näissäkin kisoissa nopein kierros kirjattiin suomalaiselle. Otteesta ei todellakaan huokunut epävarmuus. Suorituksen myötä Kimiläinen on myös alkavalla kaudella keskenään samanlaisilla autoilla ajettavassa sarjassa 1 mestarisuosikeista. Oliko sulla yhtään semmoista epäilystä sitten, kun sä palasit, että miten tää tulee menemään? Ei oikeastaan, kyllä mä lähdin heti voittaa. Et mä olin tosi onnellinen siitä, että ei tullut enää oireita niin kuin, että se, että niskaan kohdistui niin kuin painetta ja venytystä. Ja niin kuin, mä kävin kartingia ja vähän ennen kuin mä menin sitten sinne Norrisringin osakilpailuun, niin oli niin kuin kiva fiilis olla tavallaan tässä päivässä, eikä laskuhumalassa jossain liidellä jossain ihan muualla. Että se oli ollut se viimeisen kuukauden olotila kuitenkin, että ei niin kuin, että oli jossain ihan niin sanotusti muualla. Niin kyllä mä niin kuin lähdin, mä ajattelin, että kaikki mitä nyt pystyy puristamaan, niin hyvä, että on kaikkein tyytyväinen ja pystyn toivottavasti omalla potentiaalilla ajamaan. Ja niin mä sitten teinkin, että kaikki meni loppupeleissä tosi hyvin. Mutta eipä sitten tommosia, kun tulee tommosia takaiskuja tai muita, niin jos mä jollain tavalla määrittelisin itteni ihmisenä ja mun identiteetin jollain tavalla pelkästään sen urheilun tai ajamisen tai joku tämmöisen kautta, niin varmaan se olisi niin kuin kovempi kolaus. Mutta kun asia on kuitenkin niin, että mä oon paljon muutakin kuin vaan, niin kuin vaan urheilija. Että mulla on elämässä paljon muutakin sisältöä ja perheä ja kaikkea, niin se on niin kuin, tavallaan laittaa asioita perspektiiviin aika paljon. Että sitä ei sitten ehkä enemmän koe tavallaan semmoisia pettymyksiä niin isoina niin kuin kolahduksina, ettekö niistä pääsisi yli. Että sitten sä vaan toteet, että no tämmöistä se on ja eteenpäin. Siinä kun oli sen paluukisan lähtö, niin oliko sulla vaan fiilis, että nyt mä näytän, että sarjan parhaita? Kyllä oli semmoinen fiilis, että täältä tulee, varsinkin kun mentiin Asseniin, niin kyllä mulla oli niin kuin hyvin vahva fiilis, kun mä menin sinne, että mä voitan tämän. Ja sitten olikin, että harjoituksissa nopea ja aika jo nopea. Ja sitten mä voitin sen kilpailun ja ajoin vielä nopeamman kierroksen, niin se oli semmoinen, niin kuin, että tällaista se olisi ollut koko kauden. Että. Ja täältä tullaan viimeisiä mutkia. Hyvät ystävät, Emma Kimiläinen, Suomi, Finland, karttaa viimeisestä mutkasta, ottaa tämän kilpailun voiton, paluuta voittoon ja kilpailun nopein kierros, molemmat kädet ilmaa, nyt voi tuulettaa. Emma Kimiläinen voittaa. Tämän kilpailun voittaja, Emma Kimiläinen, Suomi. Minkälainen sulla niinku kuskina on mentaliteetti siinä vaiheessa, kun mennään lähtöriviin ja alkaa valot palaamaan ja lopulta sammuu? Fysiikkatreenin aikana niinku katoaa tavallaan semmoinen ylimääräinen niinku jännitys, mitä saattaa kropassa tai kehossa tulla tavallaan siitä, että sulla on hyvä fiilis, niin jotkut saattaa alkaa jännittää niin, että kroppa vähän menee ehkä jumiin tai sitten sulla on epäonnistumispelkoa tai sen tyyppistä, mikä niinku vetää sun mielen jollain tavalla sellaiseen jumiin myöskin, mutta mulla itselläni niin se helpottaa tosi paljon se niin kuin treenaaminen siihen alkuun ja sitten mä vaan tiedän, mitä mä oon lähes tekemään. Että mä niin kuin luotan itteeni siinä tilanteessa ja ehkä ajattelen, että vitsi miten siistii, että päästä vaan vetää tuohon noin. Että mahtavaa, että saa tehdä tämmöistä ammatikseen ja niin kuin nauttia siitä joka hetkestä. Sitten mä istun siihen ja mä menen siihen lähtöviivalle ja ne valot alkaa pikkuhiljaa tulla, en mä mieti mitään muuta kuin niitä valoja. Mä vaan niin kuin tuijotan niitä valoja ja mä tiedän siinä kohtaa, että mitä mun pitää tehdä, että reaktiot toimii ja mulla on rento, hyvä fiilis ja sen jälkeen mä oon se, että jes, nyt mennään. Ja sitten mitä ikinä siinä tapahtuu, en mä sitä voi tietää, niin en mä sit niinku stressaa sitä tulevaa, enkä mä stressaa mennyttä.
vaan se on tässä ja nyt hetkessä ja niin kuin, tarkoitus on, että mä nautin siitä tosi paljon.